Moi, mikä sun nimi on? Hirvosen Roope. Mikä on saanut sut rallin pariin? Kyllä se Iske sai rallin pariin, kun katsoi, kun se veti tuolla MM-puipulla, niin kyllä siitä se into lähti itselläkin. Kauan sä oot harrastanut? Onko tää nyt niinku auton ratin takana 5 vuosi, tai 6 vuosi jopa, mutta rallissa tää on vasta 4 vuosi. Okei. Nähdäänkö me sut Imatran lisäksi myös Porvoolla? Kyllä mä uskon, että siellä nähdään. Että katsotaan miten Jyväskyläkin tuossa välissä menee, mutta kyllä mä uskon, että sielläkin nähdään. Mitkä on ollut sun mielipiteet nyt reiteistä tähän mennessä täällä Imatralla? No on ollut hienoja. Nyt tulee varsinkin toi toinen lenkki, niin tulee olemaan todella hienoa. Tuommoista vuoristorataa ja nopeata, niin todella odotan innolla niitä. Ootko ehtinyt tutustua Porvoon reitteihin vielä? En oo vielä, että tässä on vähän kattonut millaisia Jyväskylän pätkät on ja sitten sen jälkeen katsotaan Porvoon reittiä. Aivan, että reitti kerrallaan ja kohde kerrallaan. Niin. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos. Kiitos. Moikka, mikä sun nimi on? Mä oon Hirvosen Mikko, eli tuon Roopen isä. Kauan oot ollut rallin parissa? No oikeastaan on touhunnut enempi tai vähempi koko ikäni, että ihan pikkupojasta asti ajanut jäällä ja 15-vuotiaana sitten joka mies luokkaa ja sitten kun kortin sain, niin rallia heti 18-vuotiaasta eteenpäin ja nyt sitten tälleen taustajoukossa. Mikä sai sun pojan innostumaan rallista? Roope varmaan sai vähän ehkä meikäläisiltäkin vaikutteita ja on kuitenkin aina tykännyt vähän varistella ja nyt kun on tullut pikkasen enemmän ikää, niin se on vaan se kipinä tavallaan syttynyt enempi ja oppinut siinä matkan varrella kuitenkin rallistakin ja jotenkin se on niin vaan ruokkinut sitä se innostusta ja mielenkiintoa. Ja kuitenkin tää on tämmöistä aika rentoa perheen kanssa touhuamista vielä. Mistä sun oma kipinä aikoinaan lähti? Varmaan vähän samanlaiset taustat omankin kipinän kanssa, että isä aikoinaan ajeli jonkin verran ralleja ja sitten meillä oltiin pienestä kylästä, niin meillä oli aina kuitenkin siinä joku auto millä ajella ja talon järven rannalla, niin meillä oli aina oma jäärata, niin sieltä se on vaan lähtenyt jo ihan pikkupojasta asti. Roope kertoi tuossa, että nyt täällä Imatralla on hällä mennyt hyvin. Miten sä koet, että miten teidän tiimillä on mennyt? Toistaiseksi ainakin me ollaan aina tyytyväisiä, jos auto lähtee tästä huoltosta ja kaikki toimii, niin me tyydytään siihen, että ei ole vielä Roope kommentoinut silleensä, on ollut tyytyväinen autoon ja siihen asetuksiin, mitkä siinä on, että se on hyvä se auto ajaa, niin ollaan tähän tyytyväisiä. Ja kuulemma tuutte myös Porvooseen. Kyllä, me ollaan sinnekin tulossa, että taitaa olla itse asiassa, tai onko se viimeinen SM-ralli, niin toivotaan, että ollaan sielläkin paikalla. Hyvä, kiitos paljon haastattelusta. Kiitos. Tämä meni kuin ammattilainen. No niin. Moi, mikä sun nimi on? Alosen Lauri. Mikä on saanut sut rallin pariin? Itse, miten tämän voisi miettiä, mutta iskän kautta niinku autourheilun puolelle, mutta itse vaan keksin sitten, että vois mennä alkaa ja rallia ja sit ostettiin ralliauto. Kauan sä oot ajanut? Rallia semmoset 4-5 vuotta, mutta sitä ennen jo crosskarttia yhteensä mitä 7 vuotta, 2023 lopetin, että siellä on vähän ollut pidempään jo ajettu. Miten tää ralli on tähän asti sujunut? En tiedä, kun en ole kattonut aikoja, mutta itse jos miettii niinku ajollisesti, niin varmaan ihan hyvin, että varmaan siellä kärkikapinossa kuitenkin ollut. Okei, onneksi olkoon siitä ja kiva kuulla. Nähdäänkö sut myös Porvoon rallissa? Ja kyllä nähdään, että mä ajan koko SM-kauden ja se kuuluu sinne, niin totta kai tuun. Selvä, kiva homma. Kiitos haastattelusta ja nähdään siellä. Kiitos paljon. Audio, yes. No niin, hetki pieni. Moi, ootko tulossa Porvoon ralliin? Näillä näkymin kyllä ollaan tulossa. Mikä on saanut sut rallin pariin? No alun perin siis mun veli on ajanut siis SM-sarjaa tälläkin hetkellä EM-rallissa Ruotsissa. Niin kyllä se varmaan perheen kautta tulee se rallin innostus. Onko sulla itsellä joitakin tulevaisuuden suunnitelmia? Haluatko itse ajaa vai onko kartturin ura sellainen, mikä on sun juttu? No siis kyllä kartturin hommat on enemmän niinku itselle niitä, että mitä mieluummin teen, että
pysytään niissä. Okei. Miten oot tykännyt nyt näistä reiteistä, mitä on täällä Imatralla ollut? Siis täällä on ihan huippureitit. Et me on tykännyt ihan tosi paljon ja siis me on itekin Joensuusta kotoisin täältä alueelta, niin aivan mun mielestä ihan mahtavat. Et tosi hienoa reittiä, hienoja nypyylityksiä, mennään kovaa ja päästään menee kovaa, niin on ihan superkiva. Mitä odotat Porvoon reiteiltä? No kyllä mä ootan, että sielläkin on tosi hienot reitit. Et kyllä nämä SM-reitit on mun mielestä ollut tosi hienoja. Ootan kyllä, että sielläkin tulee olemaan upeat reitit. Jes, kiitos. Nähdään siellä. Nähdään. Kiitos. Such a star. Joo. Looking really